Moi. Tällä hetkellä maailmassa aiheuttaa hätää, kärsimystä ja sotaa todellinen pahan akseli. Venäjä, Iran. Totta kai liitännäisporukoita, Syyria ja niin edelleen. Nämä maat sortavat omaa kansaansa, riistävät kansalaisiltaan kaikki vapaudet, demokratian, ihmisoikeudet, mutta sen lisäksi myös kansainvälisesti ne haastavat demokratiat, ne toimivat demokratiaa vastaan, ne taistelevat demokratioita vastaan. Kaiken tämän keskellä, ja itsekin puhun kohta Hamasista lisää, kaiken tämän keskellä me ei saada unohtaa Ukrainaa. Koska sitä Venäjä tietysti toivoo, että Venäjän barbaariset sotatoimet Ukrainassa jäisivät sivuun ja maailma kääntäisi katseensa vallan muualle. Terroristijärjestö Hamas teki järkyttävän, kauhistuttavan hyökkäyksen israelaisia siviileitä vastaan. Se murhasi, se suorastaan teurasti vanhuksia, naisia, pikkuvauvoja, lapsia, kaikkia eteen sattuvia siviilejä. Toivottavasti nyt jokainen poliittisesti sokeinkin suomalainen ymmärtää, minkälaisesta terrorijärjestöstä Hamasin kohdalla on kyse. Mutta silti Suomessakin järjestetään tänäänkin perjantaina mielenosoituksia Hamasin puolesta. No, muodollisesti ei Hamasin puolesta, mutta kun ne juuri tähän yhteyteen järjestetään, niin käytännössä siis tämän murhaavan terrorijärjestön Hamasin puolesta. Suomessakin löytyy ihmisiä, jotka liputtavat tuon järjestön puolesta. Amnesty International oli aikanaan arvostettu ihmisoikeusjärjestö. Mutta nyttemmin ja esimerkiksi tässä Helsingin Sanomien jutussa, joka ilmestyi 11.10. Amnestyn Suomen toiminnanjohtaja Frank Johansson puhuu aivan kummallisia suoranaisia valheita Hamasista. Hän nimittäin sanoo seuraavaa. Sitaatti. Hamas, joka viis veisaa israelaisten siviilien elämästä ja myöhemmin, ja on Israel, joka suhtautuu hyvinkin kylmäkiskoisesti palestinalaisten siviilien suojelemiseen. Hän siis rinnastaa, mutta mikä vielä pahempaa, hän sanoo, että Hamas viis veisaa israelaisten siviilien elämästä. Aivan kuin nämä murhateot, jotka kohdistuvat vain ja ainoastaan siviileihin, olisivat olleet jonkinnäköinen oheisvahinko tai olisivat olleet jokinlainen sivuseuraamus Hamasin toiminnasta. Viis veisa. Ei. Hamas täysin tietoisesti surmasi, murhasi, teurasti israelaisia siviilejä. Ja tämä Amnestyn Frank Johansson kehtaa Hesaris sanoa, että Hamas viis veisaa. Siis mielikuva, että ei oikein ota huomioon. Aivan käsittämätöntä. Tähän perään on sanottava, että niistä kärsimyksistä, joita nyt Gaasassa palestinaiset ihmiset joutuvat kärsimään, niistä on yksi vastuussa Hamas. Yksi. Sillä ilman Hamasin raakalaismaista hyökkäystä israelaisia, naisia, lapsia, vanhuksia vastaan, ei tällä hetkellä Gaasaa pommitettaisi, ei tällä hetkellä Gaasan palestinalaiset joutuisi kärsimään. Kansainvälisistä kysymyksistä sanon vielä sen, että kun kaasuputkea Suomen ja Viron välillä on vahingoitettu, niin on vaadittu valtiojohtoa, viranomaisia selvemmin sanomaan, että Venäjä on syypää. Vaikka olisimme sitä mieltä, niin on ymmärrettävää, että ei Suomen valtiojohto tai Suomen viralliset lausuntojen antajat voi mennä osoittamaan Venäjää syylliseksi, voi mennä Venäjää tästä syyllistämään,
ennen kuin meillä on asiasta jotain vahvaa näyttöä, jotain enempää tietoa. Ja tätä tutkintaa nyt tehdään ja tätä tietoa tästä onnettomuudesta, sen mahdollisesta syyllisestä pyritään selvittämään. Tällä viikolla eduskunnassa on keskusteltu valtion ensi vuoden budjetista. Siihen liittyen muutama pointti. Ensinnäkin oppositio moittii velkaantumisesta, mutta mikään säästö ei niille kelpaa. Toiseksi oppositio antaa ymmärtää, että hyvinvointialueet on vaikeuksissa ja tekevät paniikkisäästöjä, koska hallitus. Tämä ei ole totta. Tällä hetkellä hyvinvointialueiden talous perustuu edellisen eduskunnan ja hallituksen aikana säädettyyn lakiin, rahoituslakiin. Uusi hallitus tai ohjelma ei millään tavoin vaikuta niihin säästöihin, joita tällä hetkellä siellä joudutaan miettimään. Kolmanneksi, oppositio väittää, että kaikkein vähäosaisimmilta leikataan. Sekään ei ole totta. Nimittäin kaikkein vähäosaisimmat ovat toimeentuloturvan varassa, toimeentulotuen varassa, ja sitä ei pienennetä, päinvastoin sinne tehdään täysimääräiset indeksikorotukset. Tässä on SOSTEN, eli sosiaalialan järjestöjen taulukko, joka oli Ilta-Sanomissa 23. syyskuuta. Ja tässä on verrattu esimerkiksi helsinkiläinen perusturvavarassa elävä lapsiperhe ja jyväskyläläinen perusturvavarassa elävä lapsiperhe. Ja molempien kohdalla budjetti nostaa näiden perheiden tuloja kymmenillä euroilla vuodessa. Siis nostaa näiden perheiden tuloja. Neljänneksi. On väitetty, että tämä työttömyysturvan porrastus on huono, siis sillähän kannustetaan työntekoa ja palkitaan työnteosta, koska on olemassa työttömiä, jotka eivät kuitenkaan pääse töihin. Tämä on totta. Mutta miten demarit ja muu oppositio kepu teki semmoisen porrastusmallin, jossa se porrastuu vain niiltä, jotka pääsevät töihin, mutta ei porrastu niiltä, jotka eivät pääse töihin. Edelleen on sanottu, että opiskelijoilta ei saa säästää. No ensinnäkin väitetään, että se on koulutuksesta leikkaamista. Ei ole. Se on opiskelijoiden sosiaaliturvasta leikkaamista, joka on eri asia. Mutta pointtini, millä perusteltaisiin sitä, että kun pienituloisilta ihmisiltä joudutaan tekemään säästöjä, niin millä perusteltaisiin sitä, että opintotuen indeksiä tai opiskelijoiden saamaa asumistukea ei leikattaisi? Millä perusteltaisiin? Opiskelijat, jotka kuitenkin kiistatta ovat monelta osin paremmassa asemassa kuin monet muut ihmiset. Eli tällaisia väitetään budjetista. Ja sitten lopuksi. Viime VNTV:ssä sanoin, että tässä oikeusasiamiehen kertomuksessa viime vuodelta on oikeusasiamiehen tulkintaratkaisuja, jotka mielestäni asettuvat rosvojen eli vankien puolelle jopa lainsäätäjän selvästi ilmaisemaa tai sanotaan nyt sitten epäselvästi ilmaisemaa tahtoa vastaan. Nyt esittelen teille pari tällaista ratkaisua. Nyt loppuu aika kesken. Palataan tähän myöhemmin. Moikka! Taas loppu harmillisesti aika kesken.